Tapparan 06 syntyneistä, eli U16 SM-sarjan joukkueista. Pelaajahaastattelu saadaan numero 44, Frans Viita. Morjesta, Fränä. Morjesta, morjesta. Sanotaanko sua Fränäksi? Sä nyt ainakin sanot. Okei. Oulu tultu, tai ootte tulleet. Mikä on fiilis? No ihan hyvä. Eilen matka kävi aika nopeasti. Vähän korttia pelattiin ja pysähdettiin siinä kerran. Ja nyt tultiin tänne Linnanmaalle pelaan Kärpät Akatemiaa vastaan. Huomenna sitten Raksilla kakkosessa Kärppien ykkösjoukkoita vastaan. Joo, pitää nekin sitä voittaa. Niin, teillä riittää panosta vielä tähän loppuun sijoitusten osalta. Siinä on vielä vähän auki, että ottako kakkonen vai nelonen, ainakin niistä sijoista pelaatte. Niin mikä on fiilis ennen tätä akatemiapeliä, että minkälainen Tappara nähdään kaukalossa? No, jokainen haluaa voittaa ja jokainen tekee kaikkensa ja pelataan joukkoina yhdessä hyvin, niin eiköhän sillä voitto tule. Miten Frans Viitalla kausi on mennyt? Ja hyvin, ei ollut mitään isompia loukkaantumisia tällä kaudella, niin ihan hyvin on mennyt. Mä muistan sut, mä olin pitsiturnauksessa selostamassa Raumalla ennen kauden alkua ja Vartaveke siellä vähän antoi sulle palautetta siitä, että kun ylivoimalla pelasi ja joukkue aika paljon sulle vetopaikkoja siihen itse raitin pelänä siinä Peepisten kaarella. Vähän paukku ohi välillä veot. Tosin meni niitä maaliinkin sitten, kun se meni maalia kohti. Onko tuota kauden aikana tullut kehitettyä laukaustarkkuutta? No on sitä välillä tullut reeleissä vähän reenattua, mutta kyllä sitten kun peleissä tulee toista ja reeneissä, niin kyllä se sitä aika osuu. Kyllä. Mitkä koet, Frans, että sun vahvuudet on pelaajan? No varmaan pelikäsitys ja luistelu ja laukaus. Mitä haluaisit eniten kehittää? Varmaan jotain reagointia, kun menettää kiekon, niin se on varmaan se tärkein tällä hetkellä. Mikä toistaiseksi on ollut kauden 21-22 kohokohta? Varmaan Pohjaleirin nimeys tai sitten toi Vierumäki-kämpin nimeys, jompikumpi niistä. Ne on kovia saavutuksia. Kuinka paljon riittää nälkää tällä hetkellä tähän jääkiekkoon? Onko tämä niinku motivaatio sulla kuin huipussa? Kyllä tämä on ihan kymppi, että kyllä tämä niinku joka päivä on halu tehdä töitä ja kehittää itteensä. Kyllä tämä niinku ihan ammatikseen vasta. Mahtavaa. Pistä kopot, mukava kuulla. Hyvä. Minkälainen kilpailu teidän joukkueessa? Teillä on kova nippu. Teillä on varsinkin mennyt nyt viimeiset pelit. Viime aikoina ne mennyt erittäin hyvin. Olette kaataneet kovia joukkueita tässä sarjassa ja olette tällä hetkellä kakkosena sarjassa. Niin, kuinka kova kilpailu teillä on tuossa joukkueen keskuudessa ja saako siinä niin kuin hyvää sparria? No on kova kilpailu. Meillä on paljon pelaajia ja ylimääräisiä pelaajia. Niin kyllä joutuu niin joka päivä tekemään töitä, että mahtuu koko ajan. Kyllä niin kilpailu on kovaa peliminuuteista. Entä valmennus? Minkälainen valmennus teillä joukkueessa on? Hyvä valmennus. Välillä ollaan tiukkoja, mutta välillä pitääkin olla. Ja kyllä sieltä huumoriakin välillä tulee. Se on ihan kiva. Ja sitten ne tärkeimmät, eli huoltajat. Siellä on Leppä muun muassa huoltajana. Kuka se toinen huoltaja oliko? Arttu Karukka. Karukka ja Leppä. Niin minkälainen duo? No aina kun jotain tarvii, niin sieltä tulee. Että ei parempaa huoltajaa voi saada. Niin, huoltajat on teille pelaajille, niin ne on erittäin tärkeitä. On joo. On huoltajat myös semmoisia, että sitten kun sattuu olemaan vaikka vähän se huonompi päivä, niin niille voi vähän avautua. Joo, kyllä Arttu varsinkin kuuntelee paljon. Ja Ismo Leppä sitten huoltajana, niin Partaveke PV-pipo päässä siellä. Joo. Yes. Kuka sulla esikuva? Kyllä mä varmaan, tällä hetkellä varmaan McDavidin heidän siihen. Okei, aivan. Joo, ei mitään. Teillä alkaa pelin valmistautuminen tässä. Kiitoksia Frans Viita tästä haastattelusta. Mihin meidän muuten laittaa ne partaveketarrat, mitkä sä mulle laittoi viesti, että pitäisi semmoset saada, niin mihin ne tulee? Luistimi. Luistimi? Joo. Okei. Okay. Kelle sä haluat laittaa terveisiä tähän loppuun? Lähetetään vaikka äitille terveisiä. Äitille terveisiä. Kiitos Frans Viita haastattelusta ja tsemppiä kovasti. Tähän otteluun, huomiseen otteluun ja sitten playoffeihin. Nehän alkaa teidän osalta viikon päästä sunnuntaina. Niin mikä on muuten tavoite tälle loppukaudelle? No, totta kai se pystyy lähdetään nostamaan. Sitä kohti. Selvä, kiitos.